Tästä lähtee taas uusi video ja olemme lähdössä joelle kalaan. No niin, nyt tulimme kalapaikalle ja kalaahan täältä löytyy. Tässä on jättihauki juuri saatu. Emme saaneet kalaa, mutta löysimme söpön toukan. Ja olemme lähdössä järvelle kalastamaan. No niin, nyt olemme saapuneet tänne järvelle. Katsotaanpa mitä kaloja täältä saadaan. Niin, tuli iso hauki. No niin, hauki. No niin, nyt pannaan se pussiin. Oho, noin varoitristaan se hyppää. Tuosta pidä kiinni ja sitten otet. Ja nyt pannaan tosta. Katsotaan lukema. Mikä on lukema? Ota se jo päällä. 2, 2, 1, 4, 5. No niin, se on varmaan ihan oikein. Nyt päästetään no niin, se. nyt päästetään se nopeasti. Äijä hyppää. Ja se tuli näin pienellä hyvällä uistimella. No niin, nyt lähdemme kauppaan ja sen jälkeen toiseen paikkaan kalaa. No niin, käytiin kaupassa ja käydään vielä joella kalassa. Emme saaneet edellisestä paikasta kalaa, mutta menemme nyt Keravajoelle ja sitten ehkä vielä Tuusulajoelle. Ei tullut Keravajoestakaan kalaa. Nyt menemme Tuusulajoelle. Nyt tarttuu hauki. Nyt tuli tosi iso simpukka. No, nyt saimme muutaman pienen ahvenen ja nyt lähdemme uudestaan kauppaan. Laittaa sitten pitemmät tappit, jos siellä hänen vieraalle. No nyt tulimme kaupasta ja lähdemme Savelan skeittiparkkiin ja sieltä Ilolaan ja sitten vielä Keravan parkkiin. No nyt menemme Savelan parkille. Nyt lähdemme Savelasta ja menemme Ilolan parkille. Nyt tulimme Ilolasta ja menemme vielä Keravan parkille. Nyt saavuimme perille. Nyt lähdemme pois Keravan skeittiparkilta ja jätämme hyttyset rauhaan. Nyt tulimme kotiin ja huomenna sitten jatketaan. No, nyt syömme päivällisen ja lähdemme sitten Nuuksion kansallispuistoon kalaan. Nyt olemme saapuneet Nuuksion kansallispuistoon ja lähdemme etsimään kalapaikkaa. No, nyt tulimme tänne järven rantaan ja täällä on hyviä heittopaikkoja. No ei tullut kalaa täältä, mutta mennään vielä Kaitalammelle yrittämään. Kävimme vielä Kaitalammella, mutta emme saaneet kalaa. Nyt menemme kotiin ja huomenna jatketaan kalastusta. Tämä on maatilamme. Oikealla. Parkkirajoitus Koljonen vasemmalla. Lähdemme Savelaan. Nyt olemme Savelassa, mutta täällä on vähän sataa eikä vielä tiedä mitä tehdään. No nyt alkoi paistaa aurinko ja menemmekin vielä Savelaan. Savelassa olikin vielä kovasti märkää ja menemme Ilolan parkille nyt.
nyt lähdemme pois Ilolasta ja huomenna menemme Grip Skateparkkiin. Oi. Oho, vielä. Nyt on seuraava päivä ja lähdemme ajamaan Grippiin. Nyt saavuttiin Grippiin ja menemme resille. Olemme skuutanneet tarpeeksi ja lähdemme Toijalan Lidliin. No nyt on uusi päivä. Lähdemme Tuusulaivoille kalastamaan ja sen jälkeen skuuttaamaan. No niin, nyt on ahven. Tällainen ahven tuli. No niin. Nyt lähdimme pois kalasta ja pian menemme skuuttaamaan. Nyt syötiin ja levähdettiin vähän ja mennään Savelaan. Iloinenkin voi olla. Saavuimme Savelaan ja täällä alkoi sataa. Katsotaan loppuuko se vai pitääkö mennä Ilolaan. No nyt tultiin Ilolaan. No nyt lähdemme Ilolasta pois. No niin, nyt olemme lähdössä mökille Kustaviin ja video loppuun, mutta tehdään toinen siellä.